Build it high. Build it high. Gonna build it brick by brick. And stone by stone till it reaches up to the sky. The sun goes down and the wind gets cold. We'll be warm inside. Keep your rifle by your side. We'll the garden and we'll live upon this land. Oh, the voice don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. When the light shines in, keep your rifle by your side. Build the castle, gonna build it grand. Build it grand, gonna build it on my land, gonna build it everywhere. I have a massive land, massive farmland. I'm gonna build million castles there on my land, in my forest, in my beach. Rannalleni ja metikkarakennusatoja linnoja. Rannalleni ja metikkarakennusatoja linnoja. Oi vitsi. Don't shoot me, okay? I'm telling you, don't shoot me. I'm just saying, don't shoot me. Massive land. Massive land. Kyllä. Truth is something you do. He that doeth the truth cometh to the light. You're not in the light if you don't do truth. You say, I'm not young. Am I supposed to do the truth? As young as I am, you're supposed to do the place to be, knowing you're supposed to be the guy if you belong to God. Sun goes down and when he says, obey me, I will do all the crops. And he said, your fields will be full. And he said, your womb will be full. And he said, and the key to the beast. Taivas, paratiisimaa. Paratiisisaari, paratiisimaa. Saaristo, Suomen saaristo on paratiisimaa. Kyllä on. Se on aika... Kaikki ei ymmärrä sitä, mutta tää on oikea paratiisi, kun Suomeen. Kiitos näin. Paratiisin nuo. Todella hyvä paratiisin nuo. Valtava hyvä paratiisin nuo. Ei mun mielestä. Mä ainakin pidän tästä paikasta ihan valtavasti. Tästä valtavan hyvästä maasta nimeltään Suomi. Mä arvostan tätä maata aivan valtavasti. Mä arvostan tätä maata ihan valtavasti. Kunnioitan tätä Suomen maata. Mä oon isänmaallinen, mutta myös kunnioitan tätä Suomen maata vielä sitäkin enemmän. Joku ihan perusisänmaallinen. On valtava isänmaallinen. Arvostan. Mä arvostan tätä maata. Todella voimakkaasti. Mä rakastan tätä Suomen maata. Mä rakastan tätä Suomen maata ihan valtavasti. Mä varmaan läpi elämäni rakastanut tätä Suomen maata ihan valtavasti. Läpi elämäni rakastanut tätä Suomen maata ihan valtavasti. Okei, se on vähän veitsenäkköinen kanalista. Kuka toi? Miksi mä ruppasin tohon? Mä en muista tarkalleen, miksi mä ruppasin. Voi vitsi. On toi videopeli vaan. Videopelit on videopelejä. Niissä on hauska vähän riehua videopeleissä.
Videopeleissä on aina hauska riehu. Oi vitsi, just joku ruppee ostaa hotdogia, kun mä menen ostaa hotdogia. Kävelyä eteenpäin, kävelyä ympäriinsä. Anna rahaa sille muusikolle. Noin. Sitten hotdogi. No mikä on muu? Onko se hotdogi? Joo, on se joku. Kuuma koira. Myy kuumaa koiraa. Kun luote ei ollut enää. Mä oon liikaa pelannut Far Cry 5. Kuulosti ihan luodin ääni, mutta ei se oli varmaan vaan joku paperikahina. Paperin kahina ääni. Vaan paperin kahina ääni. Paperikahina ääni. Tämä sekoilee. Mun täytyy rauhoittua. Mun täytyy oikeesti rauhoittua. Siis se on tän asia ydin, että mun täytyy rauhoittua. Mun täytyy oikeesti rauhoittua. Mun täytyy oikeesti rauhoittua. Rauhoittuu. Ei me jaksa mitään. Mä jaksa hylättämistä pelleilystä. Mä oon pelleillyt koko mun elämäni. Mä voisin välillä lopettaa pelleily. Mä haluun lopettaa pelleily. Ja mun elämäni on painajaista. Mun pääni on täynnä demoneita. Mä haluun pois niistä demoneista. Mä haluun irti niistä. Todella. We're gonna be safe and sound tonight. Okei, ehkä meni vähän metalliversio. Ei jotakin ainakin yrinä-versioksi ei välttämättä ihan metallin, muuten vaan yrinää. Kalia yrinää, en juo alkoholia. Alkoholi on synti, se tappaa ihmisen, se vie ihmisen helvettiä alkoholia. Alkoholi tappaa ihmisen, jos ihminen juo sitä ihan äärimmäisyyksi, niin alkoholi tappaa ihmisen. Alkoholi on addiktoiva juoma. Eli se voi aiheuttaa herkästi suurryyppäämistä. Ja kun ihminen ryyppää paljon, niin se on synti, joka tappaa ja vie helvettiin. Jos ihminen juo joskus silloin vielä saunakalja, niin ei se ole niin paha, mutta se on just, että se pienikin saunakalja on addiktoiva. Ja se voi aiheuttaa, että ihminen rupeaa suurryyppäämään, ja kun ihminen rupeaa suurryyppäämään, niin se vie ihmisen helvettiin. Koska se tappaa ihmisen ja se vie sit, kun ihminen on syntinen viimeisellä hetkellään, niin ihminen kuolee ja menee helvettiin. Kun ihminen on viimeisellä hetkellä syntinen. Ei voi ihminen ryypätä ja odottaa taivasta. Ei voi ryypätä koko loppuikänsä ja odottaa, että taivas tulee luoksen taivas. Ei voi ihminen semmoista meinata, että ihminen juo koko elämänsä ja odottaa, että se pääsee taivaaseen. Semmoista ihminen ei voi tehdä. Ihminen täytyy valita jompikumpi, ihmisen täytyy tehdä joku totuus tai sit ihminen. Täytyy tehdä justi se voittaa. Ja sit sä odottaa, että kuolee menee helvettiin jompikumpi. Ihminen päättää tässä elämänsä aikana. Tämä on tietenkin kun Jaape pelastaa, niin sitten ihminen päättää jomman kumman. Jos ihminen on pelastettu, niin silloin ihminen päättää aina sen, että ihminen haluaa pelastaa itsensä vain Jaapeen avustuksella. Muuten ihminen menee kyllä helvettiin aivan varmasti. Ihmisellä on 2 valintaa tässä maailman aikana. Ja toinen valinta on vain Jaapeen auttama siihen ihminen. Ihminen ainoastaan Jaapeen avustuksella koko ikänsä tekee juuri oikein. Niin äärettömästi kuin vaan mahdollista. Ja sitten pikkuhiljaa elämänsä aikana ihminen oppii tekemään yhä enemmän oikein ja oikein. Yhä enemmän oikein, kunnes ihminen ei enää halua tehdä väärin. Viimeisillä hetkellä elämässään, kun ihminen on koko ikänsä opiskellut tekemään oikein, niin ihminen viimeisellä hetkellä ei enää halua tehdä väärin,
Vai ihminen haluaa pelastaa itsensä, mutta jotenkin vaan Jaapeen avustuksella ihminen pystyy siihen. Vai Jaaveen, Jeesuksen ja Pyhän Hengen avustuksella ihminen pystyy siihen. Ilman Jaapeen avustusta, ilman Jeesuksen avustusta, ilman Pyhän Hengen avustusta ihminen ei ikinä pysty pelastamaan itseään. Yksin. Ihminen ei ikinä pysty pelastamaan itseään yksin. Se on vaan totuus. Se on surullinen totuus, mutta se on vaan, että 90% maailman väestöstä uskoo harhaluuloihin ja menee suoraan helvettiin. Suurin osa kristinuskosta tekee harhaluuloa. Se on hyvin harvat kristinuskosuunnat, kun on oikeasti oikea suunta. Se on hyvin harvat, hyvin pienet kristityt ryhmät koko planeetalla. Hyvin pieni ryhmä kristittyjä koko planeetalla. Ympäri planeetan on kristittyjä, oikeaoppisia kristittyjä, mutta se on hyvin harvat kristityt, kun haluaa oikeasti löytää sen oikean tien, jotka oikeasti on pelastettu jo. Valmiiksi jo ennen kuin maailmankaikkeus alkoi, niin ne oli päätetty, että nämä kristityt pelastuu. Ennen kuin maailmankaikkeus edes alkoi, niin tietyt kristityt Jumala päätti, että nämä pelastuu. Ja toiset ei pelastu, toiset on susia, toiset on petoja, metsän petoja. Niin kuin Hitlerkin kutsui itseään sudeksi aikoinaan. Hitlerkin kutsui itseään sudeksi ja rakensi Odinin temppelejä ympäri Natsi-Saksan. Ainoastaan Jeesus pelastaa, ainoastaan Jaave pelastaa, ainoastaan Pyhä Henki pelastaa, ainoastaan nämä kolme pelastaa. Ja tietysti ne sanovat vain yksi henkilö. Se onkin hirveän monimutkainen juttu. On vaikea selittää. Jos mä rupeaisin selittämään mun uskontoa, niin mun kestäisi varmaan ikuisuus selittää sitä. Ei tämä vuosi, ei tämä päivä, ei muutama tuntia. Mun kestäisi koko elämäni ajan selittää, mihin mä uskon. Uskonnollisesti. Kestäisi koko elämäni selittää sitä. Ota meno. Do. Yes, I'm gonna build it high. Build it high. Ikuisesti. Anteeksi. Olen juonut valtavasti kahvia tänään. Olen äärettömän kahvia. Anteeksi taas. Kauhean röyhtäilemään. Mä olen juonut valtavasti kahvia. Mä oon juonut valtavat määrät kahvia. Ei voi mitään. Mä oon juonut vain valtavat määrät kahvia. Pakko röyhtäillä vähän. Tehdätkö ne oikeaksi mä röyhtäillä? En. On kauhean määrä kahvia siihen sijaan. Oli kahvijuoja Johannes. No.